Are you listening? Damn. No kyllä se nyt on aika selvä, mutta on ihan mielenkiintoista katsoa kerran nuo kuvatkin läpi tuosta ja numerot. On niin tuttu yksi ehdokkaista, että se vaikuttaa. Toinen kierros voi olla vaikeampi. Alkaa olla aika selvää, mutta ehkä siinä vielä parin ehdokkaan välillä on miettimistä. Aika paljon samankaltaisia ehdokkaita mun mielestä nyt tällä kertaa. Yhtä samaa puoluetta koko ikäni äänestänyt, että en varmasti koskaan katu muuta äänestämään kuin tätä samaa puoluetta. No, mulla on pari vaihtoehtoa, että en ole ihan viimeistä päätöstä tehnyt vielä. Se on mulle tärkeää, että presidentti ajaisi niin kuin, ihmisten hyvinvointia ja tällaista, ettei se ole semmoista niin kuin enemmän itsekeskeistä tai semmoista. Tämä aika selkeä on ollut ja no joo, ei tarvi kyllä miettiä enää. Tietynlainen samanmielisyys, pieni kansainvälisyys myös, mikä koen, että se on tärkeää presidentillä, kenen sitten kallistuu.